Mä oon Eino Väinö-Leino. Nää on mitäs festivaalit. Tervetuloa mukaan, mietitään sitä. Mä oon saapunut Urjalaan. Täällä järjestetään nyt kolmatta kertaa mitäs festivaalit. Tää on tosi siisti meistä tämmönen kunnon do it yourself -tyyppinen kämppifestari. Täällä on musiikkia, on näytelmiä, on jotain valoesityksiä. Tuolla on tämmönen insertti, joku systeemi, joka aukeaa vasta kello 10 illalla. Täällä on heinäsirkkoja, voi syödä paikallisia oluita. Kaikkea tämmönen tosi siisti se homma. En ole koskaan nähnyt mitään vastaavaa. Lähdetään katsomaan mitä täällä on. Mitäs festarit? Tosi siistiä, tosi erilaista. Tämmöset niinku... Ollaan tämmöisessä siistis maalaismaisemassa. Aika semmonen vähän niinku hippifiilis, jos nyt niin voi edes sanoa. Paljon niinku iloisia ihmisiä, hyvää porukkaa, mielenkiintoista tekemistä. Nyt siis huomasin, että tuolla takana on joku tyyli riippukeinu. Tai joku. Sitten on tämmönen iso sieni. Ja tää on varmaan niinku illalla, kun täällä niinku syttyy valot ja muut, niin näyttää tosi hyvältä tää alue. Mä en itse valitettavasti tiedä, pystyisikö mä olemaan täällä niin tänään niin pitkään, että mä näkisin, kun nämä kaikki valot syttyy. Mutta erittäin siistiä. Musta on tosi nastaa, että päälavakin on tommosella niin isossa teltassa. Näyttää tommoset sirkusteltalta. Siellä on niin vedetty tämmösen niin rekka tavallaan jonkun lavan päälle rakennettu. Sitten niin stage ja sitten siellä on erikseen niin koroke, mihin pistetään rumpusetit ja kiipparit. Sitten edessä on niin kitaristit ja bassistit laulajat. Täällä on tänään luvassa jotain runon lausumista, ilmeisesti jonkun elektrobiittien päälle tai jotain englanninkielinen näytelmä. Norjasta on saapunut duo tekemään näytelmää tuohon tommoselle pienemmälle lounge-lavalle. Anniskelualla ei suinkaan istuta niinku tavallisille penkeillä, vaan siellä on tämmösiä heinäpaaleja. Ja sama on myös täällä tommosella lyhyt elokuva teltassa. Siellä on kans heinäpaaleja. Siellä pyörii esimerkiksi Uneton 48 parhaita elokuvia. Paikalla on eri elokuvien ohjaajia ja muita työryhmän jäseniä. Aika tämmösiä, paljon on ollut paikalla tämmösiä niinku vapaaehtoistyöntekijöitä, jotka on vaan tullut rakentamaan tämmöstä kulttuuritapahtumaa. Täällä on ihmisiä pystyttänyt telttoi tonne, jengi jää niinku kämppiin tänne. Tää on tosiaan yhden päivän festivaali, mutta sitäkin railakkaampi. Takana on notskipaikka ja siinä on semmonen pieni lampi, jonka vastarannalla on tämmönen lava, jossa kuka tahansa voi mennä niin kuin open stage -tyyliin. Siellä on akustinen kitara, voit ottaa ja soitella siitä ja notskipaikalla ihmiset voi kuunnella sun soittamaan ja laulamaan musiikkia. Kiitos. Tässä on tää lampi. Kuuleman mukaan viime vuonna tuolla tommosella pienellä saarekkeella oli joku tyyppi soittamassa saksofoniin hevosvanski päässä. Tää on nähä päätökseni joku tänä iltana, mutta olisi aika eeppistä, jos joku oikeesti meni sinne soittaa jotakin. Me ollaan saatu sirkkapisteelle, mitäs festareille. Ja täällä on sirkkapisteen pitäjä. Eli mitä te voitte kertoa näistä sirkoista meille? Okei, eli meillä on tässä kotimaisia kotisirkkoja Sour Cream and Onion -mausteella. Hieman suolaa ja pippuria ja voita. Tää on jännittävää, koska mä en oo siis ikinä syönyt mitään ötököitä. Ja mä oon nähnyt siis useammassa paikassa näitä sirkkoja. Eikö tää on nyt tämmönen vähän kasvava homma, mutta erittäin mielenkiintoista. Työt sä ite näitä paljon sirkkoja? Tai syöttekö te, onko tää niinku teille ihan silleen niinku tuhun? Ja Siis sen takia me niinku näitä ollaan täällä maistattamassa, että nää on oikeasti niinku hyvän makuisia ja me halutaan niinku, että muutkin ihmiset oppis niinku syömään näitä, koska paljonhan näistä puhutaan joka paikassa niinku hyönteisruoasta yleisesti ja tälleen, mutta ei niitä oikein juuri mistään vielä saa. Palataan hei, kiitos kovasti pienestä infopäiväksestä.
lähdetään Jyrsin sirkkoja. Pieni kuumotus. Eilen tosiaan olin chilifesteillä Sonian kanssa. Siellä maistoin maailman tulisinta chiliä, Carolina Reaperia. Voi kertoa, että poltti mennessä ja tullessa. Ja nyt ollaan täällä festareilla. Ja tässä on siis heinäsirkkoja. Mä en ole ikinä syönyt mitään ötököitä. Ja mä oon muutenkin tosi niitosinen ruoan kanssa. Jos joku ruokka tuntuu älyttävältä suus, mun tulee heti semmonen yökkäysrefleksi. Ja koska hieman panikoin, niin en varsinaisesti edes muista, että mitä näissä oli. Nämä oli vissiin sour cream maustettuja ötököitä. Ja jotain sirkkoja, Suomessa kasvatettuja. Käsi vähän tärisee. Näin ne menee kentällä. Omituista vähän semmoista jauhomaista kamaa, niinku rapee, sit semmoista nauhomaista, tosi maustettuja, ei oikeastaan, jos mulle vaan oltais lyöty jotain suuhun, niin mä ois ikinä arvonnut jotain ötököitä. No vähän niinku jotain snäkkejä, siis sellaisia, tulee mieleen jotkut pienet suolaset. No ihan hyviä itse asiassa, kun ei liikaa ajattele, että nää on ötököitä. Siistiä. Voin suositella. Siis nää on niinku hyvä proteiinilähde. Ylipäätään maailmassa on ollut pitkä aikaan puhuttu tästä, niinku, että ruoka on ongelma. Kun kaikkea nautaa ja muuta tuolla niinku kasvatellaan sikoja. Niin tässä on tämmönen vaihtoehto karjatuotannolle. Terraariossa kasvatettuja sirkkoja ja sitten pannulle jotenkin mausteiden kanssa. Paljon protskuu. Ympäristöystävällistä. Ja ilmeisesti hyvän makusta. Tykkään. Jokaisen festarin parasta antia on baijamajat. Sitten on pakko pissata. Mä oon nyt täällä mitäs festareiden päkkärialueella. Täällä ei periaatteessa se olla. Mutta ei se mitään. Kiitos tosi paljon, kun lähdit seuraamaan meikäläisen matkaa tänne mitäs festareille. Me nähdään seuraava kerralla. Matka jatkuu näin ja menee kentällä, mitä näitä nyt on parkissa.